Priamojen moderniksi klassikoksi luettavissa oleva yhdistelmävaunukokonaisuus, mikä sisältää vaunujen rungon, vaunukopan, ratasistuimen, adapterit turvakaukalolle sekä sadesuojan sekä vaunukopalle että ratasistuimelle. Eli tosi kattava paketti jo sellaisenaan. Priameista on tullut uusi malli, Priam 4, missä on muutamia päivitettyjä ominaisuuksia. Uusia ominaisuuksia tässä Priam 4-mallissa on muun muassa tämä vaunukopan korkeus, eli lapsi on entistä lähempänä työntäjää. Ja myöskin tuo mukitelineen kiinnike on nostettu korkeammalle, eli se on paremmin tässä hollilla. 5-valjaissa on entistä helpommat säädöt, ne pystyy modaamaan pikana. Vaunukoppaan on tullut myöskin taskua, ja sitten noihin vaunukopan adaptereihin sopii myöskin turvakaukalo suoraan, eli niille ei tarvitse erillisiä adaptereita. Priam on super monipuolinen kokonaisuus. Aivan huippuketterä ja kevyt vaunu, eli tosi helppo työnnellä tuolla kylillä pyöriessä, kääntyy kevyesti, toimii myöskin maastonmassa. Priameissa on käytetty foam-rakennetta tuolla renkaissa, eli tämä imitoi ilmakumirengasta ilman, että sitä tarvii pumpata tai se voi puhjeta. Lisäksi täällä on tuommoinen kumipinnote renkaassa, eli jos on liukkaampaa lattiaa tai jäätikköä tai muuta, niin se ei lähde liirailemaan, vaan se ohjautuu helposti. Lisäksi tuo rengasmateriaali ei kerää lunta itteensä. Priameissa on myöskin nelipyöräjousitus, eli eturenkaissa on omat jousituksensa ja takarenkaissa omat. Ja se edesauttaa myös sitä, että vaikka olisi vähän juurakkoisempaakin, niin tullaa kivasti. Vaunukopassa on 9 kilon painoraja, lisälippa on käännettävissä edestä pois ja vaunukopan peite on avattavissa vetoketjun avulla. Sisältä löytyy pehmeät hengittävät puuvillaiset kankaat ja sisämitta on lähemmäs 80 senttiä. Ulkopuolelle on tullut vetoketjullinen taso. Vaunukopan kuomusta löytyy Sky Window ja sen lisäksi täältä löytyy myöskin Panorama Window. Eli näiden avulla saa tehokkaasti ilman vaihtumaan lämpimimmillä keleillä. Ja esimerkiksi auringon mukaan näitä ikkunoita pystyy avaamaan ja sulkemaan tarpeen mukaan. Tämä Panorama Window on siitä kässä, että lapsi yleensä rupeaa hahmottaa maailmaa paremmin 3-4 kuukauden kohdillaan, eli se jättää sen näkemään sitten pihalle ja vaunukopassa viihdytään ehkä vielä vähän paremmin. Tämän panorama-ikkunan kankaan saa piilotettua vetoketju alle kokonaan piiloon. Lisissä ja bussissa mentäessä työntöaisan saa tiputettua kokonaan pois, jolloin pituudeksi tälle kokonaisuudelle jää noin 88 senttiä ja leveyttä tällä on pikkusen vajaa 60. Vaunukoppa on helppo irrottaa. Täällä on memory-napit molemmilla puolilla, eli kopan saa nostettua yhdellä kädellä irti rungosta. Ja rungon pysyy tasaan myöskin yhdellä kädellä. Näihin samoihin adaptereihin saatiin tosiaan myöskin turvakaukalo. Uudessa Priam 4, kun vaunukoppa on korkeammalla, niin tavarakori on entistä helpompi pääsy. Täällä on 5 kilon painoraja ja täällä on hurjasti tilaa. Tavarakori on helppo sulkea magneeteilla kiinni. Seisontajarru löytyy tuossa taka-akselista ja se on helppo polkaista sekä päälle että pois päältä, eli myöskin sandaalit jalassa tätä on helppo operoida. Eturengas on lukittavissa kulkemaan pelkästään suoraan ja tämän pystyy lukittamaan sekä eteen että taaksepäin. Lisäksi täällä eturenkaassa on tosi kivasti väliä tuonne ripustukseen nähden, eli vaikka tähän renkaaseen ei lumi niin tartukkaan, niin silti jos maassa on jotakin oikein sössystä lunta tai muuta moskaa, niin tämä rengas ei ole menossa tukkoon. Nämä on niin ketterä. Työntöaisakin säätyy yhdellä kädellä. Tämä tulee portaittain ja tämä on aitoa nahkaa, eli se kestää tosi hyvin käyttöön. Ratasistuja otetaan käyttöön noin 3 vuoden kohdalla ja siinä käyttöaikaa aina 4 ikävuoteen asti. Max 22 kiloon saakka. Täällä on myöskin superhyvin mittoja sekä selkäosassa että jalkaosassa, eli tänne mahtuu pitempikin lapsikyyti. Selkäosa säätyy portaittain ihan täyteen makuasentoon saakka. Samoin jalkaosa säätyy portaittain eri asentoihin. Turvakaaren saa aukastua tuosta ja tämä on nivelletty joka suuntaan, eli sinne on helppo iskeä tyyppi kyytiin, niin ettei tarvitse pujotella kurakenkien kanssa turvakaaren alitteen. Kuomusta löytyy jatkokappale. Vetoketju aukasemalla tämä saadaan pidennettyä tosi suojaavaksi. Ja täällä on myöskin kurkistusluukku, mikä toimii myöskin ilmanvaihtokanavana. Ratasistuin käännettävissä molempiin suuntiin ja myös tämä irtoaa memory-napeilla. Ratasistuimen kanssa tämän koko komeuden pystyy pistämään kerralla läjää, eli tämä menee ihan superkompaktiin pakettiin. Ja pienempään settiin tämä menee vielä renkaat irrottamalla. Sekä taka- että eturenkaat lähtee pika-irrotuksella irti. Aika helppo. Ratasistuimen selkänojasta löytyy tasku pientarvikkeille. Sitten näihin 5-valjaisiin on tullut muutos näistä Priam 4, eli nämä säätyy nykyään superhelposti hihnan äärellä. Priamien erikoisominaisuus on tämä kaksipyörätoiminta, eli tämä jeesaa siinä, jos tarvii mennä esimerkiksi portaita pitkin. Ja toisaalta tämä mahdollistaa sen, että lumihangessa tai hietikolla, niin täällä pääsee aika paljon kevyemmin.
Priemia on saatavilla hurjan monessa eri värissä. Kokonaisuus lähdetään rakentamaan rungosta, eli täällä on 4 eri runkovärivaihtoehtoja, joista ensimmäinen on tämä Rose Gold, missä on käytetty tummanruskeita nahkaosaa. Sitten on kromirunkoja, eli niissä on valittavana työntöaisaksi joko tämä konjakkinen vaaleanruskea, taikka sitten musta työntöaisa. 4 runkovärivaihtoehto on matte black, eli kaikki rungossa on sitten musta. Kangasvärivaihtoehtoja on hurjan paljon. Täällä löytyy yksivärisiä peruskankaita, pluskankaita ja sitten on vielä crazy ja fashion kankaita. Nämä kaikki löydät vauvan nettisivuilta. Mikä on sun lemppari?